Sain MS-diagnoosin 2014 ja oireet oli tosiaan kömpelyyttä ja tämmöistä jonkun verran kompastelua. Se ilmeni sitten tosiaan alussa vähän sillä, että luuli iän myötä olevaa tämmöistä iän myötä tulevaa kömpelyyttä ja sen myötä. Ja sitten tosiaan jossain vaiheessa niin piti ruveta tutkimaan enemmän, että tilanne oli semmoinen, että jotain todellista vaivaa oli, että aluksi ei mennyt itsekään uskoen. Kerroin sairaalasteni välittömästi ja ajattelin, että itse en sisälläni pidä mitään rasitteita kiviriippaa, että helpompi olla avoimena niin läheisille kuin työkavereille ja työnantaja on suhtautunut erinomaisen hienosti. Että täytyy olla kiitollinen työnantajalle, että on ymmärtänyt tämä asia ja olen saanut jatkaa vielä uraani, vaikka on työaika tai työn tehtävät on muuttunut, mutta olen todella onnellinen, että saa olla tässä nyt. Aiemmin tosiaan olin 28 vuotta Liedossa palomiehen tehtäviä, kaikki suoritin niin kuin kaikki palomiehet kuntotestien myötä ja vaatimukset tason myötä on. Ja diagnoosin myötä siirrettiin Loimaalle ja olen nykyään tosiaan Loimaan palomestarin kuljettajana kautta operaattorina ja tehtävät on muuttunut aika paljon, mutta olen silti osallistunut normaaliin arkirutiineihin täällä, harjoituksiin myös osallistunut kykyjeni mukaan. Työssä jaksamisessa auttaa tosiaan hyvä fyysinen ja henkinen kunto ja sitä tulee harrastettua sekä töissä että vapaa-ajalla. Nykyään ennen tuli lenkkeiltyä paljon, nykyään pyöräilen paljon kesät, talvet. Aika moni ihminen kylillä pitää vähän niin kuin kylähulluna, kun pyöräilen talvellakin, mutta varusteet on hyvät ja hyvin pärjää. Että ja täällä töissä niin työyhteisö kannustaa myös liikkumaan. Kaikki potkii vähän niin kuin persille toisiaan. Minulle on todella tärkeää, että saan olla täällä. Että se on tottunut koko elämäni olemaan töissä ja työ on ihmistä varten tosiaan. Että vaikea kuvitella. Muutaman kerran on työterveyslääkäri tarjonnut työ sairauslääkkeelle, mutta mä olen ajatellut, että se on vaikea ajatus tänä päivänä vielä, että jäisi sairauslääkkeelle. Tietysti jokin päivä saattaa tulla vastaan, mutta nyt peletään täysin rinnoin niin kauan kuin voimia ja jaksamista riittää. Että uskon ainakin huomiseen.